Morjesta. Mä oon Oliver Vyrtiltä. Meillä on graffitin poistaja. Se poistaa graffiteja. Ja ei kun hommia. Me ollaan nähty videoita, missä ihan tavalliset ihmiset menee vapaaehtoisesti putsaamaan julkisia tiloja, paikkoja, kuten just niin kuin tässäkin videossa, bussipysäkkejä. Meillä sattuu olemaan myös tähän sektorin aika hyvin sopiva tuote, niin me innostuttiin tästä sitten aika lailla. Joten totta kai mekin kannettiin kortemme kekoon ja käytiin putsaamassa pari bussipysäkkiä. Mutta, kuten sä näet ihan pian, niin me ei selvitty ihan ilman vastoinkäymisiä tästä hommasta. Mä kävin putsaamassa tämän pysäkin eilen. Tartko mitä? Mun riittää kamaa. Jes, se oli siinä. 1,5 purkkiä saatiin käytettyä hyvään tarkoitukseen. Kaikki pääkaupunkiseudun pysäkkejä en ehtinyt putsata, jätin teillekin muutama.